Morjesta, mä oon Puupää Markus. Mä ajattelin kertoa tänään teille pari asiaa putkiremontista. Monelle putkiremontti on tosi iso mörkö siellä takaraivossa. Mutta oikeasti sit kun miettii, joo se kestää kauan, niin joutuu miettimään vähän asumisratkaisuita. Mutta oikeasti sehän vaan kohottaa teidän kiinteistön arvoa, sun kämpän arvoa. Ja loppujen lopuksi nautit yhä enemmän asumisesta suomassa kodissa. Putkiremontti eli linjasaneeraus on rakennuksen vesi- ja viemärijohtojen kunnostus- tai uusimistoimenpide. Ja käytännössähän otetaan tosta vähän lunttia. Putkiremontin aikana kiinteistössä uusitaan usein käyttövesi, lämmitysvesi ja viemäriputkien lisäksi myös märkätilojen vesieristykset, laatoitukset ja kalusteet. Tekotapojahan on monia. Ja etenkin suuremmissa linjasaneerauksissa putkien pinnotus tai sukitus ei välttämättä kannata, vaan on taloudellisempaa tehdä oikeastaan kaikki kerralla ja uusia samalla sähköt ja salaojat.